Sepä olisi sunnuntai huomenia. Kaminaan rääpäsin tonne jo tuleet. Ruvetaan vähän lämmittelemään sitä glykoliseosta tuolla. Aika laimeen seossa se varmasti on, mutta lämmitellä sitä ja katsoa, tuleeko vuotoja noista minun liitoksista. Jospa ne ei vuoja. Talliakin pitäisi vähän järkkellä tänne, että traktorit aja pihalle tuosta ja pitää lumitöitä yrittää tuossa pikkusen tehdä. Siellä on joku 5-6 senttiä semmoista höttölunta ja kärry pitää vie pois. Ja toinen vanhempi auto pitää ottaa öljynvaihtoon tänään. Se on outtanut tuossa jo aika tovi. Toviin sekin, niin pitää ne yrittää tänään vaihella. No siinä taas tuo pikku touhu. Tuohon tuli GoProlle tuli tämmönen rompelaatikko. Tää on tuossa pikkusen jo pyöritellyt ja katsellut, mitä täällä on. Ja tämä kävi ostaa irtaalle tämmöisen toisen selfie-tikun. Tämä ei ollut tässä sarjassa mukana. Eli tuolla kamerakiertellä oleva selfie-tikku, niin jatkettava tikku, niin saapi sitten näitä pikaliittimiä siihen kiinni. Niin kuin tässäkin on tuommoinen kierrepäällä oleva tai kierteellä oleva pikaliitin runko, niin saapi noita pikaliittimellä tämän kameran siihen kiinni. Tämmöinen romulaatikko tuli. Siinä on jotakin rannehihnaa kautta kypärää laitetaan vaan hihnaa, on kaarevaa tuo, niin kypärän rihloihin saapi kiinni. Ja tässä on tämmöinen vääneltävä pöytäständi kamerakierteen. Uimatelinettä tuolla on valjasta. Päähihnaa pitäisi olla tuossa. Hirveä määrä tarrakiinnittimiä. No nyt oikeastaan ei tee ihan mitään. Talvella tuommoisen pistää johonkin kiinni, niin räpsähtää heti irti. Imukuppi teline saapi rattorilassiin, kaivinkoneen lassiin, auton tuulilassiin. Tämmönen aika jäykkä klipsudin teline. Ja tähän kun pannee kameraan sitten kiinnittämään pikaliittimen, mikä mulla on tuossa kiinni jo, niin saapi pikaliittimellä laitettua kameraa kiinni. Siksi piti ostaa tuommoinen toinen selfie-tikku erilainen. Tässä mikä mulla on kädessä, niin tässä ei ole tuommoista kamerakierrettä. Täällä on jatkovarsia pikaliittimelle. Ohjaustankko johonkin pyörään, mönkiin ja moottoripyörään saa tuollakin. Kaikenlaista pikkurompetta. Pitää tuota tänne vähän kokkeleita, vaikka sitä päähihnaa kokkella tuossa, kun värkkää se kaivinkoneen kanssa ja tekee lumi tuota valametilla, niin pitää vähän testata tänne. Noita. Aika moni käyttää sitä päähihnaa, mitä on katon noita itsekin noita koneen videoita ja pihalla värkkäämisiä, niin monet käyttää sitä päähihnaa siinä GoPron kanssa, niin pitää kokkeilla. Joo, nyt lähdetään laittaa kaivinkoneen laturiin. Ihan ensimmäisenä, että se kerkee lattautua tuossa, pitää kaivinkoneen ajaa talliin nyt. Ennen kuin tulee kovat pakkaset, huomenna maanantaina pitäisi olla yli 20 pakkasta. Tulee kylmät päivät eteen. No joo, lähettäpä kokke. Nyt on kamera. Kamera on päässä. Vitsi, kun niitä ei näe niitä kulumia, mihin suunnata sitten, mutta tuolta pitää ottaa laturi. Seteekin laturi vie sinne ja sitten mun pitää aukaista se. Otetaan vaikka tuo. Sitten kun meni sekaisin, kun tämä taas koatui mulla tämä sarja. 13 mm avaa vaikka tuosta, niin päästään sinne konehuoneen puolelle. Aurinko sieltä punertaa. Katsotaan, päästäänkö tänne laittamaan. Tänne sitä pitäisi päästä. Ves mennyt tuonne tiivisteen väliin. Täällähän se on akku, voihan kähmällä. Kähmällä, kun se on hankalassa paikassa tuolla tuo pimmes. Pimmes on akku tuolla. Tuolta pitää ottaa joo, tuolta pitää vaan kopeloja kiinni tuo. Ei nyt tarvitse paljon jää käsiin, kun tuolta
Ei voi tunnustella tuota. Täällä on aika viileä täällä ulkona, rupeaa näpit jäätymään. Se on siis siellä. Tuo kumisuoja tuosta vähän edes auki, niin saahan tuohon vaikka noin kiinni. Kun valo syttyy tuonne, niin kyllä silloin on pinnit kiinni. Täällä pitäisi olla sähkö. Tuosta pitäisi valita nyt se. Pannaan tuo autoasetus, niin se laittaa maksimivirralla sitten tuossa. Nyt sainpä saapa siinä laturissa. Tuon pultin minä kyllä laitan tuohon, että se ei mulla... ei häviä. Oven kiinnityspultti. Siinäpä saapi lattautua. Saa nähdä lähteekö se käymään, kun on nyt jo näin kova pakkana. Se pitää tänne talliin minun saakku. Tästä kirjoita huoltamaan nytten tuossa talven aikaa, että se on keväällä sitten valmis. Ressutallista on tullut lumeet alas. Pikkusen on jäänyt vaan tuohon harille, mutta hyvistä tulee kyllä lumeet alas. Hyy, kun siellä on viileä tuolla piha. Ei katsiin. Kaminaan puuta ja rattori pitää vie pihalle. Pitää pikku sitäkin varmaan ilmata vielä, kun nyt väkevöitin ne nesteet siihen. Niin sitä pitää pikkusen vielä ilmata sitten, joo. Ja pitää sitä ne lumeet sitä pihalta pois samalla.
pikkusen vähän lumihommia. Tuo vois varmaan panna kiinni tuon konepellin nyt tuohon. Hytti on lämmin, siellä ei kyllä palele. Se neste lähti kiertämään. Sitten nyt laskis ton kuorman ja tuohon alas ja olis kahtomassa vähän tuota. Tää voi sihahtaa miten pahasti. Siellä on ihan oikein määrä nyt nestettä. Joo, kyllä se nyt kiertää. Nyt te kiertää, ei muuta kuin vaan kopelkkoota pitää ottaa kohta poikki. Pitäisikö se autoöljy ruveta nyt vaihtamaan ihan eka? Siinä oli lumihommia pikkusen. Samalla töräytin tuon toisen auton tähän talle. Tätä öljy vaihtaa sitä pompoisen. Ei ole sen isompi homma. Tulee se kylmä tänne talliin, kun ovet repäässä ja auki. Ja se on nyt melkein 15 jo pakkasta. Niin tulee se kylmä. Katsotaan mihin tämä talli jäähty tuossa. Kun täällä on jo 12. Se äkkiä kyllä jäähtyy, kun tempas se ovet auki. Mutta ei täällä nyt enää kylmä ole. Joo, pitää ottaa tuota luukku tuolta pohjasta minun vaan pois. Poisa ja suoratin pyöräyttä ja öljyt laskuu sieltä, niin suopi tuonkin poisen jaloista. Eipä tuo nyt iso homma ole vaan, että muutama litra öljy. Sieltäpä se laskepi öljy poikkee. Kameralle tosi huono valaistus. Kyllä täällä itse näkee hyvin, kun tuo valo killottaa tuosta silmään, mutta se kamera vettää mustaksi. Ihan pimmeksi vettä. Tuossa on suoratin. Tuosta pitää suoratin ottaa pois. Tässä Hondassa on ihan kätevässä paikassa on niinku suoratin täällä pohjassa ja öljyroppu on tämmösen. Missä se alumiiniluukku nyt on? Tuonne nakkasi tuon alumiiniluukun, niin sen alla on tuossa ihan kätevästi. Mutta vettäpä kameran ruuvu ihan mustaksi. Itse täällä näkee ihan hyvin. Pakoputki menee tuossa, että auto jos on kuuma, niin on vähän vittumaisempi. Vaihtaa, se on oikein kuuma pakoputki. Siellä olisi nyt laskettu öljyt poikkeen ja suorattiin uusi on ruuvattu kiinni. Siinäpä ei mitään ihmeellistä ole. Eikä tässä öljyn lisäämisessäkään ole mitään ihmeellistä. Meidän se nyt laittaa nesteen 5V40 semisyntetik sinne, niin tuota. Tuon tyyppistä mä oon ennenkin käyttänyt, otin vaan nesteen merkille. Ei siinä mitään, pitää vaan kaattaa tuonne tuolla kannulla ja sepä on sitten siinä. Tässä tuo kanisteri pitäisi riittää tuohon autoon, se on vähän alta 4 litraa se täyttötilapussiin. Öljyä. On liikaa kerralla, niin ei tuota hölöpäy sitten tässä näin. Ei mä sitten hölövänny. Ei kai sitä aukku vaan sinne varovasti lähtä. Kauhat kun mä hölövänty nyt tuon. Käyt on vähän öljyssä, niin vähän pimmetä on taas tässä, mutta sinnepä se meni. Kesä on niin muita hommia sitten kesällä, niin näitä välttää tehdä talvellakin. Puolessa väli. Puolessa väliin. Sitä voisi käyttää käynnissä, niin suoratinkin täyttyisi tuossa. Tapi sitten panna vähän se ehkä lisää. Puolessa väliin.
Joo, alaraija jo valahti. Kyllä se pitää lisää tuossa. Vielä pikkuisen. Tympeä tässä mittatikussa, kun on tämmönen uraanen kolotikku, niin tässäkin vähän hankalasti näkyy aina tuo öljy. Jotenkin tää oranssia väriä vasten niin ei oikein taho aina nähdä. Nyt se olisi karvan päälle reilu puolen väliin. Se on hyvä. Se on hyvä. Siinä oli vanhemman auton öljynvaihto. Eipä siinä ihmetä oo. Lähteekö se toi ilmansuodatin koppausta? Noin, lähtisi tuosta. Katsotaan. Melko kirkkaan näköinen on kyllä suodatin. Katsotaanpa tuossa vähän valossa. Siinä on muutama tuhakkille saettu suodatin, niin etelä ei yhtään ole pölyhiukkasta kakkua. Ihan kirkas. Tälle ei kyllä minun mielestä tarvitse tehdä yhtään mitään. Tämä on niin kirkas, että mä opaan vaan takaisin. Tiivistepin, että kaikki on ihan kiiltää. Eipä sillä, kun sillä on vaan ajettu asfalttia pitkin tuossa kylillä, niin se ei ole kyllä mennyt ihan miksikään. Joo. Mä läppään tuon tuonne takaisin. Tänne takas vaan. No, se vois oikein päin ehkä mennä sinne. Noin. Se on siinä. Sepäs oli siinä. Johtosarja kiinni. Hyvä. Siinäpä oli sitten öljynvaihto autoon ja nyt mun pitäisi kaivinkone hakkea tähän ja vie tuo pois. Ei siinä muu auto. Käyn panne kaivinkone hörskyttämään, katsotaan lähteekö se käymään. Se on nyt ollut siellä jo 5 tuntia laturissa. Karkkisesti 5 tuntia on toloskanut tänään tässä, niin katsotaanpa lähteekö tämä käymään. Vihreällä on tuo setekki, eli se voisi olla täällä. Otan tuosta kuitenkin tuo irti tuon. No piuhat otan täältä näin irti. Nyt on kyllä tosi pimmetä tuosta. Piuhat irti ja pannaan ne vaikka tänne. Menkö vaikka vähän lumpeen tuossa. Ei ole niin vaarallista. Pannaan tuo koppaa vähän kiinni. Tuokin pitää panna kiinni niin kuin ajetaan. Tää lähtee sitten auki. Oho! Ovi on jäätynyt kiinni. Tääkin pitää kaasu kohta vaihtaa. Katsotaas päästäis tällä sinne. Lukko jäässä. Se kun on pessee syksyllä just ennen pakkasia ja ei ole lämpimässä tämä saanut käydä, niin tuota sehän jäätyy. No niin, sehän suli. Tuo kiinni ja no, sehän suli auki. Varmaan tuo kaasu tuohon. Sehän voi olla, että jaksaa tämä lähteä käymään, mutta akku nimittäin tässä on todella huono. Ja valotkin jää päälle työmaalle. Tehkutetta. Akku on tosi huono tässä kaivinkoneessa, se on tosi vanha akku. En tiedä miten vanha edes lie. Itse noin tuonne joon valot jää päälle, kun ei ole vappata käsi. Kun tuota hehkua tästä se väännetään tänne väärään suuntaan. Nyt ei näkyy huonosti taas, mutta väärään suuntaan käännetään ja toiseen suuntaan tartotaan. Polttoainettakin aika vähän kesälaatua tuo löpöö tuo. Boom boom, on niin huono tämä akku. Todella huono akku.
Hyi, sehän lähti. Hyvin tämä lähtee käymään, jos akkuussa on vaan tuota. Tarkutellaanpa nuo valot. Päättämä käydä roplattaa. Tämä saa toviin nytten käydä tuossa, kun on niin kylmänä tuossa, niin hydraulikka öljyttiin vähän lämpiin. Viemme tämä laturi nyt pois. Siinä oli Kopelkon Cold Start. Kopelkon Cold Start. Hämärä se on. Kello on 2 ja siellä on tosi pimmeä. Taas tuolla ulkona, kun meni pilveen. Juuttaan teki. Oli aamulla niin hyvä auringon päästä. Olisi niin kirkas varmaan ollut päivä, mutta nyt on ihan umpi harmaata ja lunta sattaa. Meni tosi hämärässä, kun veti pilviä, mutta laahtu pikkasen. Hei, nytte joo. Vielä yksi. Täällä on nyt se neste ollut mulla testissä tänään. Siellä ehdotettiin eilen, että papa astiaa sitä nestettä sitä kierrosta. Minä ilmasin tuossa aamulla tätä järjestelmää. Otin tähän nestettä vähän sen. Ja täällä on nyt miinus 10 ulkona. Miinus 13 oli päivällä. Mennäänpä sisälle, kuten itsekin paljastaa. Niin tämä on tämmöisen hyyhmässä vaan nyt. Elikkä se ei ole umpi tässä. Se vesi on käytännössä tuonne vaan jäätynyt ja neste on sulla. Elikkä tämä periaatteessa särkymättä tämä systeemi mulla, niin tämä pitäisi nyt ainakin se miinus 10, miinus 13 kestää, kun ei tämä ole tämän pahempi. Kyllä se on ihan hyvä. Mulle ihan hyvä. Mä annan sulla, että mä kaijan tuonne jätekanisterin kaattattuun ja viestin kaatikselle, kun se ehtii käväisemään. Siinäpä on. Minä ajan kaivinkoneen tänne ja rattori ajan tänne talliin, niin olkoon tämmönen sunnuntai action video tämä. Eipä tässä nyt isompia ei, onhan tuota touhuttu vaikka mitä. Joo, se on hyvä tuo neste, niin se kestää ainakin tuo minus 10 omasta mielestä. No joo, jatketaanpa tästä uusiin seikkailuihin, uusiin projekteihin, niin ja kaivinkone sisään ja rattori sisään ja lähteä syömään ja kahvin juontiin. Jälleen kerran. Tjomro!